Joo, tässä Wärtsilä ollaan ja katsellaan tästä näitä ilotulitteita, kun nuoriso tuolta paukuttelee ja kohta lähdetään katsomaan elokuvaa tätä. Kaksipäisen kotkan varjossa lähdetään kohta katselemaan tätä ja tästä se lähtee se ilta ja tämmöstä ja hei. Juu, VT ottaa tosta meille oluet tosta, karhua naamariin siitä. Tästä se lähtee, noin. Tossa on oikein tommonen korkki, tollasta mulla ei olekaan ollu. Tommosta korkkia en oo nähnyt. Ton näköinen. Ei meinaa aueta. Ei meinaa toi. No niin, lähtihän sieltä auki. Juu. Sieltä lähtee paukku. Nää lussu se oli. Juu, tästä se lähtee. Juu, tästä lähtee, avataan kaljat ja no, ei saadaan oluet auki. Ei kun hyvää, mutta uuden vuoden päivää tästä. No niin, tästä me aloitetaan ryyppää ja tästä lähtee ja kohta lähdetään leffan pariin ja ruvetaan katselemaan hetken, kun nuorisa paukuttelee. Ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin.